Tervepä terve. Tervepä terve. Tultiinpa tänne taas Punaisen talon liepeille. Joo. Tästä tuntuu tulevan joku epidemia kautta kansantauti, että on aina Punainen talo. Aina on Punainen talo. Ja tässä on semmoinen huomattava erikoisuus. Tässä ulkovuorossa on peltiä. Niin on. Punaista peltiä. Että katsotaan kohta sitä tarkemmin, mutta aloitetaan tuolla Ansaana, niin sieltä. Saunarakennus ensin. Tässä on joku traktori jälkeen niittänyt tuonne. Niin on. Mutta se loppuu tuohon. Niin loppuu tuohon. Tuossa on mehtää ja olisiko mehtätöitä tehty joskus? Pääsisikö siitä? Tästä voitais koettaa. Pääsis kuatuilematta ja törmäilemättä. Putoilematta. Niin. Täällä tämä peltivillitys on jatkunut täällä saunassa. Täälläkin on sauna vuorattu tuolla pellillä. No niinpä onkin. Peltiä saatu tukusta halavalla. Pellitetään nyt kaikki paikat. Niin. Kattoa ei sen raskittu pelitty, kun on pistetty huopakatto. Niin on, ja sitten on käynyt näin. No perinteiset. Ups. Oho. Ups tyyliin. On tyyli, oho. Niin. Siinä on tuommoinen villi viritys. Tarviiko? Ehkä päästään sinne. Tarvii. Tarvii valoa. Tarvii valoa. Kaivamme siis lampun repusta. Tää on ihan musta sisältä. Se savusauna. Tää voisi vaikka olla. Ainakin Ainakin joskus tätä on ehkä käytetty savusauna. Ainakin savustettu tää sisäpuolelta. En tiedä. Kokeillaanpa tuolla säädöllä, että ei tulisi sitä viputusta. Joo. Joo, haisee ihan savu. Tulla on sellainen vanha riihimielelle. Joo, kyllä tämä savusaunalta vaikuttaa. Katsotaan, tuosta ovi auki potkaistaan. Kivet on lattialla ja on täällä ihan tavallinenkin. Täällä on sitten vihreä. On. Vihreät ihan värit. Täällä on puitakin jäänä. Ja täällä on Täällä on erikoiset laateet. Siis joo, se on rappuset laateille. Siis mitähän? Kirjaimellisesti voi olla laateilla. Niin laateet on tuolla niin tuommoisen no se sermin takana. Niin. Siellä on voinut istuskella. Onpa aika hauska. No on. On todella. Tässä savupiippa tulloo sieltä. Ja tässä on nyt puita. On kyllä erikoinen. On. Tuossa on luukku. Siitäkö on kahtoa? Sitä on voinut tirkistellä tänne. Niin. Sitä on joku koreapaneeli laitettu tuohon. Olisiko sitä remontista jäänyt yli? Niin varmaan. Joo. Ja. Se oli siinä semmonen. Ei ollut kovin isoinen sauna. No ei ole kovin isoinen. Jos katsotaan vähän tätä seinää. Tikkatauluna on käytetty seinää. Juuks. Ja sittenhän tietysti suomalaiskansallisen tyyli on se, mikä ei tielle näe, niin sitä ei käsitellä millään. Tuolla näkyy tuo talo. Se on todella ryhdissä seinät, kun ne on metallia. Niin, metalli on hyvin kiinni. Sitten. Vähän kahtelemaan, tässä on ehkä navettakin tuossa takana. Mä luulen. Ja sinne voisi mennä seuraavaksi kurkistamaan. Piippu on lähtenyt vähän rapautumaan sieltä ja katto on kuoriutunut. Että ei ole asuttu vuosikymmeniin tässä talossa. Ei ole asuttu. Tuolta näkyy joku kellariikkuna. Kellariluukku. Itse asiassa siellä on kellariovikin. Niin. Siellä on kans tämä
riippulukkoteema jatkunut siellä. Erikoinen ratkaisu kyllä tuohon peltiseinä. On. Kestää kuosissa. Kyllä. Rappuset on lähtenyt. Niin on lähtenyt ja tuossa näkyy tuossa puistin katossa oleva reikä, kun huopakatto. Ja koivu kasvaa siellä se. Niin. Jos se nyt aurinko sallii näyttää. Ei se kestä tuota tuo huopa niin vuosikymmeniä, jos sitä ei huola ei. Yhtä. Siinä on aivan kiiltävä riippulukko. Ja tällä abloimerkkinenkin on. Niin. Niitähän ne yleensä. Sirkeillä silmillä näin sen tuosta. Ja sitten on tuo peltiseinä. Joo, se on. Se on tuota. Se on kauhean. Kahtoo vähän lähempää. Kauhean kaamis. Siis tämähän on ihan. Niin. Peltiä. Kurkisettaanpa sisälle. Tuloko mitään muuta kuin heijastusta? No, ainakin heijastusta, jos ei muuta. Joo, siitä profiili on oikein. Niin. Tuolla näkyy sitten tuo ehkä navetta tai joku vastaava viritys. Sen tuolla joku ulkorakennus on romahtanut läjään tuolla. Näkyy ehkä puitten välistä toivottavasti. Joo. Mutta hiippailemme tuonne. Aha, kaivo näkyy tuolla, ei ainakaan tipahda siihen. Joo, se onkin hyvä, että se näkyy kerran. Aina on vähän nämä paikat sellaisia, että ei tähän kaivoa nähdä ihan heti. Ei, mutta tässä on kuule. Siinäpä onkin kaivo ihan. Vammalan konepajan pumppu on siihen jätetty. Hyi. Niin on. Itse asiassa kotipaikalla oli tuommoinen samanlainen. Noita on ollut siis monessa kohan tuhannessa. No monessa tuhannessa. Pihassa tuommoinen pumppu ennen niin aikaan. Kun tämä on aika jännän näköinen, kaksivärinen. Niin on. Ikkunoita vähän mennyt rikki. Peltikatto on joskus laitettu. On. Kärpänen haluaisi tulla kyytiin, mutta en mä sitä ota kyytiin. Ja auto. Tietysti. Tällä on ovi seljällänsä. No niinpä on. Siinä on joku. Mikäs siinä on tuommoinen peitto on laitettu niin tuohon. On laitettu. Tuosta on romahtanut ehkä. Oho. Olisiko huussi tai joku lähtenyt käveleen? Siitä on lähtenyt. En tiedä mikä, joku siitä on nuljahtanut. Olisiko siinä ollut semmoinen, niin kuin, siinä on kuisti ja sitten onko siinä ollut ovi? Ei. Ei ole ovi. Ai mitä? Ei kun se on kuule ulkohuussi on romahtanut. Niin on, se on kuule. Se on pakko olla huussi. Kyllä, ei se voi olla muu. Ei. Toivottavasti kukka ei ole ollut siellä, kun tuo on tapahtunut. Toivottavasti ei. Tuolla oli muuten toinenkin ovi auki tuolla takana. Aha, päästäänkö me kummasta puolesta? Katsotaan, josko tuolla on niin paljon ovia auki, että mennään niistä. Mennäänkö siellä? Joo. Tuolla taitaa olla koko ovi. Ai niin, puuttuu ovi tuolta. On se, mutta se on tuolle. Tässä saattaa nauloja olla, niin pitkään varovasti mennä. Joo, mutta meillä on tätä sievi ammattilaisen merkki. Niin. Erittäin hyvä kotiin. Kyllä. Huussihan se on ollut, reijät paljastaa. Kyllä, huussi, mikä huussi. Siellä näkyy. Niin on. Sille on käynyt köppääsesti. On. Voi voi. Köpöä tässä iskenyt sinne. Tästä mennään navettaan peremään. Joo, siinä onkin naaloja pystyssä heti. Niin on. Antalahan kuulää pohjalla. Joo, tämähän on navetta. Kyllä. Onpa matala. Tässähän tuntuu itsesäkin ihan pitkäksi. Kyllä.
Tää Hobbitien navetta. Siinä on kakkaluorit ja... Mikähän... Siellä on joku jo. Tässä on varmaan ollut elukat. Niin varmaan on. Tuosta mennään jonnekin. Siellähän on rappuset ja joku vielä. Kyllä, siellä on joku kömmeli. Siellä on lähtenyt vähän lattiat aaltoilemaan. No niin, on kivilattia on. Niin. Sitä... Hirret näyttäisi olevan vielä ihan... Kyllä, rappuset on sopivan vinot. Kyllä. Onkos mikä tämä paikka on? Mikäs se siellä on? Siellä on ovi ja on tiellä. Ovet on irroteltu. Niin on. En tiiä. On kyllä todella matala. On. Kaikki on vähän vinossa. Tää on, kun lattia on noussut jo näin. Ylös. Siellä on ollut joku eläin. Niin on ollut. Tuossa on joku syöttökaakalo. Hetkinen, ei. Onko tää talli? Onko tää talli? Ei oo sitä hevosen sellaista... tekemiä jälkiä seinissä. Niin on ihan potko ja purro. Niin. Potki ja purro yleensä. Sielläkin on vielä joku osasto. Mitä se? Aika iso on. On. Onko tässä sitten kuuluisa lantala? Tässä voisi olla. On varmaan, kun tuossa on... Ovet on molemmin päin. Ovet on molemmin. Eiku, missä se luukku olisi? Niin hetkinen, tuolla taisi olla tuolla... Joo, tämä on joku muu tila. Olisiko tässä ollut heiniä? Niin, maapa on todella matala. On. Täällä ylettää käsikattoa. Olisi kahtomaan, että pestäisikö myös sen yläkertaan. On kommet vielä. Kyllä. Hirvet olisi varmaan pelastettavissa ihan. Olis varmaan. Nämä on niin mukavan näköisesti patinoituneet, että... Oh, todella hieno. On muuten huolellisesti tehty tuota... Tämä rakennus on lattian muut rulloon, mutta hirret on... Joo, hirret ei sano mitään. Ne on ihan niinku... Just laitetut. Varmaan nuo ikkunat on särkynyt sen takia, kun tuota ruppee lattia... Se ruppee elämään tää rakennuspakosta. Onpa vinot rappuset. Oh. Siellä mitään. Ei. Tää on aika tyhjä. Täällä on tää ihme laite, mistä me kerran otettiin valokuva. Se varmaan kestää se. Kyllä. Oho. Enpä tiiä. En tiiä, mut iso. Pitää... Tää on joku tahkosysteemi. Tossa on hioma kivi. Tätähän sitä kyseltiin silloin, että mikä tää on. Tämä on joku itse tehty hiomasysteemi. Niin, en tiedä. Tuolla on kelekka. Joo, siellä on tuommoinen. Näyttää ihan veskelekalta. Aika vanha kelekka on. On. Tämä on hyvin tämmöinen perinteinen. Täällä on ollut heiniä. Täällä on ollut heiniä. Mä oon arvattu sitä heineenkin joka kohtaan täällä. On sen verran outo tää lattia, että... No, ei. Punaiset aerot. Sieltä. Yleisnäkymät. On täällä tää varmaan tuota lintuja käynyt, kun täällä vähän on sen näköistä. On jo. Joku pienempi. On, kun tuosta on ovi aakin tuosta niin piästä, niin sieltähän se on joku räksä tarjonnut jo mökki. Minua kuvaa. Jaa, hassua kulkee tämmöisessä. Tämmönen paikka tämä. Joo, no, tuolla on yksi ovi, kun mennään tuosta vielä sinne taaksepäin. Niin, siellä niin tuolla on niin ovi. On joku. Täällä on tätä vihreitä kanssa. Ihan reilusti. On. Mikäs tässä on? Siinä on joku kaivo. Joo. Tässä on se, mistä on se peitto. Ai ole. Niin on. Täällähän on, täällä on ollut kansa eläin. Niin on. Täällä on syöttökaakalut, tuommoiset puuliskat. On, niin kato, täällä on tuommoinen. Aa, täällä on koirankoppi. Mm. Mutta heinien alla. Niin. Täällä on... Kakkaluukku on tuossa. Siinä on viskitetty tuonne ulos taakse. Niin. Joo, tuo on kyllä erikoinen tuo.
ei voi nyt varmaksi sanoa, että tuota, tää eläimiä tässä ei on pysty sanomaan. Jossa on joku ehkä koju. Ehkä hevonen jossain, mutta kun... Onko siinä, siinä joku säännöstila? Säin. Oi ei. Lattia. Ei se, niin lattiattakin on. Pistänkö me tuosta ovesta ulos? Tästä. Niin. Jäs. Joo, kuusekimppu. Kyllä. Joo, sattei siihen kaivolle. Aha. No niin, ympyrä on sulkeutunut. Kierrettiin sieltä. Kyllä. Sitten on joku romahtanut. Joo, siihen me voitaisiin sitten tämä loppukaneetti vettää sitä. Mennään tuohon romahduksen äärelle. Sieltäpä se. Sielläpä se kasa on. Mikä se on? Oo, joku, jokuhan tämä on ollut. Onko tässä ollut sitten vielä joku rakennus, joka on nyt sitten romahtanut? Ei, ihan tää on joku kasa nykyään. Niin. Toimittaa kasan virkaa. Kyllä, se on. On sen verran paksua hirttä, että tuota ei maadu ihan heti. Ei, mutta se on sanottava, että navetassa kun on peltikatto, niin, niin se on suurin piirtein ehjä paikka kyllä vielä. Mutta sitten piarakennus, missä on ihan tuolla huopakatto. Huopakatto, joka on kelautunut ja sulautunut palasiksi, niin tuota, se on ihan entinen, semmoinen saunan katto. Kyllä. Ei se tuo huopa kestä, jos ei ihminen ole hoitamassa, niin se on entinen. Niin. Peltikatto eri asia. Jätetään nämä hoitamattomiksi tähän ja lähdetään kohti uusia seikkailuja. Selvä, jatketaan matkaa. Se on moro. Moro.